hissi numero 13. Täällä on uudempi hissi kuin silloin aikaisemmin. Sama hissi. No se oli tehty 70-luvulla. No ei me oltu silloin tässä hississä. No ei oltu, niin. Sitähän mä tarkoitankin. Kiva hissi on vähän 13. Niin me tultiin niin, joo. Niin, tää on tässä. Mä tulin tuolta silloin viimeksi. Nyt niissä on äänet. Mistä minä tuonne orttipodille vaikka olkaan? Pistää tukien saman tehdä mua tähän. Kahvi on auki. Nyt mennään sinne retro-osastolle tossa. Kyllä on niin hieno pile. En mä hirveen monen sairaalassa ollut, mutta kyllä mä väitän, että tää olisi niinku kaikista hienoa. Just tän retromaisuuden takia. Se on ihan ehdottoman makeasta. Kato nyt, 77. 77 valmistettu. Niin. Siihen laitettu tommoset ledit niin kuin napulat ympärille. Se oli siinä se uudistus. No niin. Nyt sit saavuttiin taas tänne Hämeenlinnan sairaalalle. Sama homma kuin viimeksi. Nyt on tosi vaan äidillä niinku toinen silmä. On nyt sitten, onko se nyt sitten oikeanpuolimmainen silmä, mikä siinä nyt leikataan. Mut täällä sitten taas pitäisi palvella pari tuntia. Nyt mä otin tän zoomikameran mukaan. Niin tehdään tällä nyt sitten täällä nämä videot. Mulla on kyllä toi vakainkin mukana. Mä meen tekemään tosta vanhasta rakennuksesta niin vähän semmosia vetokuvia, niin saadaan sit jonkunnäköistä kuvamateriaalia. Siitäkin sit vähän semmoista hienompaa. Ja nyt pörrätään täällä taas sitten jonkun aikaa. Ainakin sen pari tuntia. Eli kello on nyt. Kello on 8:30. Nyt täällä on paljon enemmän liikennettä ja touhuumista kuin niin tää on vähän niinku auki kuin viimeksi kun oltiin, niin silloin tää oli vielä ihan kiinni, täällä ei ollut vielä kahvilat sun muut auki. Mut nyt sitten ihmisiä on sitten taas joo. Joo, mennään tuo rakennus tuolta noin kuvaamaan ainakin. Se otetaan sillä vakaimella ja ehkä jotain muitakin kohteita, jos tässä nyt tulee jotain mieleen. Viimeksi kun mä tässä kävelin, niin oli aika paljon tuommoista niinku naamakuvaa lähinnä, että ei oikein niinku tätä rakennusta tullut siinä nähtyä, että
mä yritän nyt sit tällä kertaa kuvata sillä tavalla, että tulis sit myös näkyviin se, että missä mä oikeastaan meen täällä. Nyt mennään tää vähän niinku nurin kuri, että viimeks me tultiin niinku tuolta, me tultiin pois ja mentiin tonne, niin tehdään tää reissu nyt vähän niinku toiseen suuntaan. Autoja on paljon nyt parkissa, viimeks ei juuri ollu, että on vähän erilainen meininki joo sisälläkin. Oli niin paljon ihmisiä, että hyvä, että siellä mahtui liikkumaan. Kävin tossa nyt siinä kahviossa, niin mä menin sieltä ostaa mehu tommosen pullon, lasipullon. Kerrankin löytyi appelsiinia, kun monessa on se aprikoosia vaan, niin nyt sain sitten ostettua sen täysmehu. Ei mennä tonne vielä. Mennään sinne jossain vaiheessa, mutta ei vielä. Mennään seikkailemaan täällä näin. Tuolla taas kärryää, mutta viimeksi tosiaan oli semmonen kuminhaju, palaneen kuminhaju, mutta nyt ainakaan toistaiseksi mä en sitä haista, etten tiedä mitä ne siellä poltti. Tässä pitäisi itessään olla aika hyvä tää vakaine. Mut ne sanoo, että tässä olisi huono äänenlaatu. Ja se on vähän ikävää, koska tähän ei saa ulkoista mikkiä tähän kyseiseen kameraan, niin joudutaan tällä menemään, mut en mä tiedä. Koitetaan sitä sitten korjata siinä editissä. Mutta nyt pyöritään tosiaan Hämeenlinnan sairaalan miljöössä. Tehdään tämmösiä pitkiä videoita ja leikataan niistä sitten sellaisia sopivia pätkiä, jos jotain mielenkiintoista täällä tulee. Tekeköhän ne tonne väliin jotain, käydään kattomassa. Nää on niitä virkistäytymispaikkoja. Tähän ilmeisesti yritetään ruohikkoa saada, mut eipä sinne mitään varmaan tehdä, ei nää on varmaan hirveemmin käytössä. Joo. Tämmösiä välejä. Nyt tosiaan kun täällä näitä ihmisiä alkaa olemaan, niin pitää vähän varoa, että mitä kuvaa. Kun ihmiset on kuitenkin tällä alueella niinku käy niinku noissa terveyspalveluissa, niin ei kaikki välttämättä halua tulla edes vahingossa kuvaan. Tästä on pensaat leikattu. Joo, tuolla on sitten toi parkkipaikka, missä käytiin viimeksi. Ja tästähän me tultiin, joo. Niin taisi olla. On siitä nyt... Onko sitä kuukaus vai? Suunnilleen kuukausaikaa. Vai onko edes niin paljon, mutta... Siellä on joku radiomasto. Melko... Voidaan tuota zoomia kokeilla. Tässä on aika hyvä zoomi. Niin kuin näkyy. Joo. Mut meillä tää nyt on lähinnä tämmösenä vlogikamerana kuitenkin, et en tiedä sitten meneekö ominaisuudet hukkaan mun käytössäni, mut täällä on semmoista usvasta, täällä on usvaa.
Kai se tosta selkiytyy sitten pidemmälle päivään mennessä. Tuohon. Onkohan nää nyt niitä? Niin. Sekähän nämä kaikki rakennukset oikeastaan on, että se on hyvä, kun mä viimeksi täällä olin, niin se meni vähän sillä tavalla justiin, että mä en kuvannut sitä rakennusta. Mä puhuin siitä kyllä, mä en niin kuin oikeastaan kuvannut mitään. En näyttänyt teille. Niin koitetaan nyt ottaa vähän semmoista kuvakulmaa, että tekin näette, missä mä kävelen ja dallailen täällä. Aikaa ollaan tappamassa. Pari tuntia pitää saada taas kulumaan. Kyllähän se tässä kävellessä menee. Tulee kardiopisteitä ja noita askeleita sitten ainakin. Päivällä hyvin. Pyöräparkki. No mitäköhän siellä hurisee? Mitäköhän tämä osa tätä rakennusta on tai tätä kompleksia? Niin tuolla lukee. Siellä on ensiapu. Ensiapu, päivystysklinikka, hallinto, koulutustila, neuvottelutiloja. Jaha, semmoista löytyy täältä. Joo. Ensiapu. Mä viimeksi kun mä täällä kävelin, mä en huomannut, että tuossa on tommonen helipädi. Hieno. Hieno juttu. Helipädi. Nyt tietenkään tässä ei ole semmoista samaa fiilistä kuin oli siinä aikaisemmassa videossa, kun silloin oli kaikki paikat vielä ihan täysin tuntemattomia, mutta jostain syystä silloinkin moni paikka on jäänyt vielä näkemättä, että en mä helipädikään esimerkiksi tunnistanut silloin, että en ainakaan muista, että olisin tehnyt mitään siitä, mutta nyt tuli sekin sitten näytettyä. Fysiatria oli tuo ovi. Mutta tuommoinen kompleksi. Ja sitten kohta päästäänkin sinne, mistä mä nyt tiedän, että pääsee ainakin siihen kahvila-aulaan. Niin päästään kohta. Oho. Kyllä. Kylmä on. Noustaan tosta ylös itse asiassa. Mennään tuonne. Nyt on kierretty sitä ainakin kertaalleen taas tää mestä. Viimeksi se kesti vähän kauemmin joo. Joo, mä menen tuolle sisälle. Laitan nyt tämän. Jätän tämän tähän.
Nyt me ollaan siellä pohjakerroksessa täällä sairaalan alla. Mä olen menossa nyt siihen rakennukseen, mitä mä haluan mennä kuvaamaan. Niin täällä ilmeisesti pääsee suoraan sinne. Niin ei tarvitse tuolta ulkolta mennä. Mihinköhän tässä pitää mennä? No, mennään nyt tänne siihen. Tuolla lukee Ahvenisto. Kabinetit, jaha. Ilmeisesti se rakennus on Ahvenisto sitten, että katsotaan mitä täältä löytyy. Siis mä en nyt oikeesti tiedä kunnolla niinku missä mä oon. Saaks täällä edes olla? Mut mennään nyt niin pitkälle kuin päästään. Katsotaan mitä täällä tapahtuu. Tämä on sitä urban exploringia sitten. Todellista sellaista. Täällä on jotain tämmösiä. Mä seuraan nyt tätä sinistä viivaa. Tässä menee kaiken maailman härveleitä. Niin siellä on pesula. Jaha. Mut täällä on radio. No. Viihtyvyydestä pidetään huolta. Okei. Okay. Hei, tää on ihan siisti juttu, jos tää, mä en siis tosiaan tiedä saaks täällä olla, mutta katsotaan nyt. Tuleeko kohta kauhea vahtimestari porukka tuolta noin kantaa mut ulos. No, olisihan sekin kokemus. Kyllä täällä tämmösiä opasteita on, että ilmeisesti kyllä täällä saa niinku mennä. Siinä Ahvenistoa. Aha. Joo. Mä haluan mennä kuvaamaan sitä rakennusta ulkopuolelta, mutta halusin mennä täältä myös. Koska, miksei? Oletko henkilökunta? En. Mites tänne olet päässyt? Painoin B-tä. Painoin B-tä hississä ja tulin tänne. Okei. Onko sulla lupa kuvata täällä? Mä oon blokkari, en mä mitään lupia kysellä. Mä vaan menen. Tää ei nyt ihan sillä lailla, kun tää on niinku henkilökunnan aluetta tavallaan, niin ei oo ihan... No sitä mä mietin, Joo. Tässä, et... Mut sanotaan, kun me sut jos se ulkopuolella pääsee kyllä kätevästi. Joo, kiva. Mä mietinkin, että missä kohtaa tulee niinku porukkaa, että mistä mä voin kysellä. Mistä kautta ulos pääsee? Okei. Okay. Mä voin. Okei. Joo, mä otan nää kyllä sitten pois, että ei tarvi sitä pelätä. Mutta se on helpompi tälleen näin, kun sitten editoi sen pois sen turhan kohdan.
tästä. Joo. Selvä. Nyt me ollaan siinä vanhassa rakennuksessa. Joo, kiitos. No niin, nyt me päästiin tänne näin, mihin mä halusinkin. Ilmeisesti, tai siis, joo, kyllä se tää on. Eli, siis mä seikkailin tuolla nyt niinku jossakin, tuolla siis siellä pohjakerroksessa. Ei missään lue, että se olisi henkilökunnalla, siis missään ei ollut semmosia kylttejä, et vain henkilökunta tai muuta vastaavaa. Siellä luki, että P ja että tästä pääsee tähän rakennukseen. Niin sitä mä painoin sitten. Mutta joo, täällä nyt ollaan. Ja nyt mä kohta otan sit vakaimella noin kuvat tai videon, kun mä nyt vaan pääsen siihen kohtaan, mitä mä haluan kuvata, eli se ympyräkohta. Se on ilmeisesti tuolla. Se on ilmeisesti... Joo. Mennään sit tässä tosta noin. Joo. Joo, no se... Onks mä henkilökunta? En minä mitään henkilökuntaa ole. On joo. Joo, siis täällä tulee toi kohta, minkä mä haluan kuvata erityisesti. Mihin tulee nää kerrosten ikkunat. Se on semmonen, mikä pitää saada tuo. Mä kuvaan sen jotenkin. Mä mietin, että mä kuvaisin sen tuolta jostain, mut mennään tohon, itse asiassa tohon merkin kohdalle. Se voisi olla ehkä semmonen, mistä ois hyvän tehty. Kun se pitäisi tulla silleen näin, mä vähän näytän teille. Eli niinku tällä tavoin. Ja sitten tehdään semmonen liike. Mut katsotaan nyt, mitä siitä tulee. Joo, tommonen reissu. Oi että. Onko sulla lupa kuvata? Se oli hyvä, kun se kysyi, että se joku nainen siinä, että onko mulla lupa kuvata täällä? No se, että en minä mitään lupia kysellä, mä oon blokkari. ei se niin mene. Eikä se menekään, koska kyllä mä menen sinne. Niin kauan kun ovet aukenee, niin sinne mennään. Eikö se ole vähän semmonen juttu tässä näin? Mut joo, hei, nyt mä otan noi kuvat tästä. Itse asiassa tosta jostakin. Jaa. Siis kun tää on niin hieno tää kohta, ja tää pitää niinku saada siihen, mut pitää nyt joo. Mä kokeilen erilaisia otteja tossa noin. Täältä tähän. No niin, nyt on sitten otettu kuvat tai video tuosta kohtaa. Siitä tuli aika hieno. Hieno, vaikka itse sanonkin. Mut sitten sen kyllä näkee leikkauspöydällä sitten, että minkälainen se materiaali on. Mutta on siinä nyt otettu toi, mitä mä olin niinku haaveillut, että mä saan otettua. Nyt mä en mene enää sitä alakerran käytävää pitkin tuolta. Mä jostain tuolta maan alta, tuolla noin, tuolla jossain menin. Että ei se nyt pitkä matka ole, mut ilmeisesti se nyt häiritsi sitten heitä sen verran, että sinne ei saisi mennä, mut en mä tiedä miksei, siis eihän siellä nyt siis siellä on noin
huoltomestat tavallaan niin kuin sit sairaalan, kuten niin kuin pesulat ja sen sellaiset, missä noi liinavaatteet pestään ja tollasta. Sitten siellä oli kai myös henkilöstön tota noin, ruokala taisi olla siellä. Mut mä en oikein ymmärrä niin kuin mikä kohta se oli. Siellä oli ikkuna mun mielestä. Et tota, se ei oo kokonaan maan alla. Mut se on muuten varmaan tuolla. Tuolla noin, kun tuollahan on se joku. Aikaisemmalla Hämeenlinnan sairaala videollahan mä kävin tuolla ihmettelemässä sitä savua, mikä tuot nousee. Niin siellähän oli joku tota kahvilan ikkunat. Joo. En mä tiedä. Ei mun varmaan tarvi tota editoida siitä mitään ääniä pois. Mähän en kuvannut siis henkilöitä. Et tota, siinä mielessä. Et mulla on sellainen tapa, että kun mä teen näitä videoita, niin en mä tahallisesti lähde muita kuvaamaan. Mä kuvaan kohteita, en niinkään ihmisiä. Vaikka onhan nekin tietenkin kohteita osittain. Joo! Nyt alkaisi kello olemaan. No se nyt kertoo, että mä sain 5000 täyteen. No, muutuhan kelloksi. 9.33. Meillä on puoli tuntia aikaa. Mikäs tuo tönö on tuolla? Käydäänkö tarkistamassa? Onko siellä hauta? Siellä on hautoja. Mitä? Käydään siellä. Täytyyhän nyt jokaisella sairaalalla tietenkin hautuusmaalla. Mikä juttu tää on? Tonnehan me mennään ihmettelemään. Tästä voi mennä. Kertooko nämä kyltit, mikä tämä on? Kirkkoneuvoston luvalla saa pysähtyä tuohon. Aha. No, siinä oli semmoista auktoriteettia siinä kyltissä. Mitäs täällä on? Tuolla on portit. Sieltä olisi pitänyt varmaan tulla. Mut me nyt... Hei, tässähän on tota... Tää on ortodoksi. Ortodoksinen hautausmaa, kun tämä sit on. Jaa. Hyvä on. Oho. Mitäköhän tuossa ikinä mahtaa lukea? No nyt tulee kontenttia kyllä. Vau. Wow. Tästä ei taida enää oikein selvää saada. Saanko näitä kuvata? Miksi ei saisi? Kuvaahan ne kaikissa dokumenteissakin. Eihän se nyt mitään riko. Aha. Tollakin puolella lukee jotain, mutta ei siitä oikein saa selvää enää. Tässä on tämmönen vähän hienompi hauta. Kertokaa sit kommenteissa, jos näette jotain ihmeellistä. Ja nää taitaa olla kaikki kyrillistä tekstiä. 1869 1928. Mutta tota... Nimistä ei nyt sit kyllä
ei minun kielitietoni riitä. Joo. Täällä on paljon. Okei. Tästähän saa kai mennä. Vau. Wow. Siis ihan oikeesti. Tää on niinku metsää. Ja sit täällä on hautoja. Aika creepy. Ja mitään tästä historiasta en tiedä, niin en pysty kertomaan tällä videolla nyt mitenkään hienosti, että tämä ja tämä on tämmönen paikka. Kyllä täällä polku menee. 1903. On siinä jonku resting place. Joo. Toi on hieno. Siis en tiedä, onko se hieno, se on aika creepy. Okei. Okay. Okei. Nyt mun on aika suunnata takaisin tuonne elävien kirjoihin vielä toistaiseksi. Joo. Enpä tiennyt tämmöisestä paikasta tässä sairaalan kupeessa. Joo, kai se on joku kappeli tai joku, mikä toi on. Joo. Semmonen. No mä menen takaisin tuonne sairaalaan katsomaan, onko se äiti jo valmis. Täältä. Tähän. Heipä hei! Olipas reissu. Nyt siis ollaan kotona. Mä olen nyt nukkunut joku 8 tuntia. Ja joo, nyt ollaan kotona reissulta. Äidin leikkaus meni hyvin. Nyt siinä on sitten kummatkin silmät korjattu, eli on otettu pois sitä kaihia. Ja nyt sitten ilmeisesti näkee sit paljon paremmin, kun nyt sit se saa sen kilven pois siitä silmästä. Sillä on semmonen muovijuttu tossa naamassa ja tommosta, mutta joo, olipahan tosiaan seikkailu mulla siellä nyt sitten, kun mä menin sinne kellareihin ja tunneleihin ja sinne, että katsotaan nyt sitten, että mitä tuo video tulee sit pitää kunnolla sisällään, että mä en oo vielä niitä tarkistanut, mutta ajattelin tehdä tämmösen päätösvideon kuitenkin, se nyt loppuu vähän niinku boks, että se vaan loppu sieltä hautuusmaalta, mutta niin nyt tosiaan ollaan kotona ja toivottavasti tykkäsit videosta, kai siinä muuta. Täältä tähän.